Sitten tämä osasto muut, tämähän on yleensä ollut sellainen jakojäännös, mutta ymmärtääkseni sekin on nyt vähän vahvistunut. No siellä, joo, se on nyt tullut vähän, kannatus on pikkusen suurempaa, mutta vielä puhutaan kuitenkin kymmenyksistä. Eli ei sitä ehkä vielä kovin suuria johtopäätöksiä voi vetää. Voiko se osoittaa, että mitä ryhmiä siellä osastossa muut sitten liikkuu? Joko näkyy Paavo Väyrysen kansalaispuolue? No se ei vielä näy, mutta siellä kyllä yksi on yli muiden, eli piraattipuolue, joka on noin puolet tuosta 2,5% prosentista.